Tässä jaksossa toimittaja Heli Helisevä on asettanut itselleen kovan haasteen. Hän laittaa ruokavalioremonttiin oman miehensä. Ensin kuitenkin teemme historiallisen katsauksen. Meidän anatomiamme ja samalla aineenvaihduntamme on muotoutunut noin 2,5 miljoonan vuoden aikana, jolloin esi-isämme elivät savannilla. Mitä ruokavaliota he noudattivat? Tietenkin hyvin vähähiilihydraattista. Meidän aineenvaihduntamme on sopeutunut käyttämään ravinnokseen eläinkunnan tuotteita, lihaa, kalaa, linnunmunia, ötököitä, termiittejä, käärmeitä ja toisaalta kasveja, juuria ja hedelmiä. Mutta viljaa ei ollut. Maanviljelys alkoi vasta noin 10 000 vuotta sitten. Tämä oli ensimmäinen suuri mullistus ihmiskunnan ravitsemuksessa. Toinen mullistus liittyy teolliseen vallankumoukseen. Kehittyneissä teollisuusmaissa elintaso nousi, erityisesti proteiinin saanti parani. Samalla kuitenkin elimistöllemme täysin vieraat ravintoaineet valtasivat hyökyaallon tavoin ruokapöytämme. Tuloksena elämäntapasairaudet, liikalihavuus, diabetes eli oikealta nimeltään sokeritauti, sydänsairaudet ja monet muut vaivat. Siinä on nyt sulla perjantai-illan-annos. Aloitetaan tämä ruokavalioremontti sillä, että katsotaan mitä sä oikeasti syöt. Sen vuoksi teemme inventaarion sun jääkaappiisi. Mitä täällä mahtaa olla? Joo, kummalta terveellisempi popcorn tai kahvi. Näiden miljoonien vuosien jälkeen jälleen sut nähdä mä sain. Seiset oveni takana silmäreiästä tuijotin vain. Ovi auki napsahti, kyynel valui pitkin sun poskeasi. Sen halusin mä kuivata sinua ikuisuuden suudella. Kuinka paljon mä rakastan sua. Kumpa sä vain voisit ymmärtää mua. Et enää koskaan luotain sä haluaisit poistua.